Oli eilenkin tapahtuma. Halusi Timo kertoa, että en mä voi kertoa, kun mä tulkkaan. Essu voisi tulla. Niin, Timolla oli semmoinen onnittelu, että hän heitti kännykän sitten lattialle sitten, kun pitää aina onnitella mies, että kännykän riitti ja sen jälkeen menee halaamaan. Näin nimittäin sattui tuossa eilen. Kaikilla on kännykät jo. Oskarilla oli nopea, joukkueen nopeita. Muilla vähän kestää. Olis sinä toinen ja vaikka kolmas siellä. Sulkki oli sitä samaa tiimiä. Ja Heli. Onko tää lippuluuku, missä kysyy Pekka, että mistä sä oot lippu jonotin? Se ei ole puuhika, se on puuhika. Nyt te frustrerat.